Merenkulun murroksesta on nyt puhuttu paljon. Mikä merkitys merenkululla on Suomen taloudelle? No, Suomen ulkomaankaupasta lähes 90% kulkee meritse, eli jo siitäkin voi päätellä se, että kuinka merkittävä merenkulku on Suomen ulkomaankaupalle ja taloudelle ja teollisuudelle, mutta myös tämä meriteollisuus ja koko meriklusteri on valtavassa kasvussa ja mahdollisuudet on hyvinkin suuret tulevaisuutta ajatellen. Minkälaisia suurimmat haasteet ovat merenkulussa globaalisti? No, merenkulussa on kaksi isoa mullistusta tällä hetkellä. Toinen on digitalisaatio, johon luen myös automatisaation. Se on sellainen, joka tulee varmasti mullistamaan merenkulun, ihan niin kuin monta muutakin alaa. Mutta toinen on sitten päästöt, liikenteen päästöjen vähentäminen, nimenomaan hiilidioksidikaasupäästöjen vähentäminen ja ilmastonmuutoksen torjuminen. Meriteollisuus on pyrkinyt teknologian avulla vastaamaan näihin IMOn asettamiin päästötavoitteisiin. Onko jo nykyisin olemassa olevaa teknologiaa, jolla maailman merenkulun päästöt saadaan vähennettyä puoleen 2050 mennessä? On varmaan, jos lähdetään katsomaan kaikkia mahdollisuuksia. Tietysti tämä riippuu siitä, että kuinka paljon meriteollisuus ja merirahti kasvaa seuraavan 30 vuoden aikana. Mutta mun mielestä pitäisi lähteä katsomaan kaikki mahdollisuudet, ja niitä on olemassa. Voi katsoa LNG-polttoaineena, voi katsoa koko ekosysteemi, mitä me voidaan optimoida, laivojen liikennettä, niin vaan näistä kahdesta asiasta löytyy jo todella paljon parannettavaa. Ja sitten löytyy hybridiratkaisuja, biopolttoaineita ja muuta, että ehdottomasti on mahdollista päästä tähän. IMO säätelee kansainvälistä merenkulkua. Uskoitko, että tämä lainsäädäntö pysyy mukana tässä kehityksessä? Joo, kyllä se lainsäädäntö näyttää pysyvän nyt. Et IMO aloitti jo vuosi sitten ottaa tätä asiaa esille agendalle, ja nyt sitten tämän vuoden toukokuussa sitten lopullisesti päätettiin, että IMO lähtee tätä tekemään, ja Suomi tällä hetkellä vetää tämmöistä kirjeenvaihtoryhmää, joka katsoo, miten tässä kuuluisi toimia ja mitkä on nämä nykyisen lainsäädännön ja tämän autonomian vaatiman lainsäädännön eroavaisuudet ja mitä täytyy missä järjestyksessä kehittää. Kyllä mä uskon, että se IMO pysyy tahdissa, että ehkä mä kuulun siihen vähemmistöön, joka näin uskoo, koska se kestää kauan, mutta kyllä se autonomian toteutuminenkin kestää kauan. Että ainoa mikä on tärkeää on se, että nämä autonomian tämmöisen niin kuin asteittaisen autonomian käyttöönotto saadaan sujuvasti menemään. Eli tämmöinen, missä on niin kuin neuvoa antavaa toiminnallisuutta tai etäohjausta ja muuta turvallisuutta lisäävää toiminnallisuutta, niin se täytyy nopeasti saada. Et periaatteessa Saksan autoteollisuudella on tämmöiset eettiset ohjesäännöt, että mikäli voidaan todeta, että joku tekninen ratkaisu parantaa turvallisuutta, niin on periaatteessa toimialan pakko ottaa sellaista käyttöön. Häviääkö ihminen merenkulusta sitten kokonaan? No ei se häviä, ainakaan risteilijämatkustajat toivottavasti ei häviä minnekään, mutta kyllähän se on pitkä se trendi, että joskus tuossa on omia laskelmia tehnyt, niin ei periaatteessa niin kuin maailman merenkulkijoiden työllisyyden kannalta ei ole ongelmaa, koska se siirtymäaika on niin pitkä. Et ihan samalla tavalla kuin höyryn käyttöönotto ja moottorivoiman käyttöönotto purjealuksista, niin Suomessa purjealukset vielä taisi 40-luvulla olla ihan käytössä ja ennen sotia oli paljonkin niitä. Tämä tulee kestämään kauan, koska maailmassa on laskentatavassa riippuen 50 ja 100 000 laivan välillä laivoja, niin semmoisen laivan määrän muuttaminen autonomiseksi tulee kestää kymmeniä vuosia. Et siinä mielessä ihminen ei häviä pitkään aikaan, mutta se voi olla, että jossain esimerkiksi niin kuin lyhyen matkan helpossa liikenteessä kahden pisteen välillä, niin pystytään myös toimimaan esimerkiksi niin, että ihminen on maissa, tai sitten joskus myöhemmin niin, että se ihminen korvataan niillä algoritmeilla, mutta ei ole valmiutta vielä oikeastaan sitä toteuttaa tällä hetkellä. IMO vastaa globaalisti meriliikenteen säätelystä. Miten EU voisi tukea ja toisaalta ehkä vauhdittaakin tätä kehitystä? No joo, IMOlla on tietysti tosi keskeinen rooli, että monesti sitten, tai käytännössä aina oikeastaan, että ne linjaukset, mitä on tehty IMOn tasolla, niin nehän sitten muutetaan sinänsä EU-regulaatioksi. Ja se on erittäin tärkeä teema, että miten EU yhtenäisesti esiintyy siellä IMOn foorumeissa ja pyrkii vaikuttamaan IMOn päätöksiin. Ja Suomihan on myös tässä aktivoitunut, että itse asiassa silloin, kun mä olin itse liikenneministeri, niin päätin, että me asetetaan myös suurlähettiläs tuonne IMOn toimintoja seuraamaan Lontoossa. Ja hän on siellä aloittanut muutama vuosi sitten, että myös Suomi on tehostanut sitä läsnäolonsa IMOssa. Koska nämä on erittäin pitkälle meneviä tietysti globaaleja linjauksia sitten, mitä IMOn piirissä tehdään, ja on tärkeää, että me vaikutetaan alusta asti niihin. Tällä hetkellä on käynnissä myös Suomen meripolitiikan valmistelu. Millä aikataululla tämä työ etenee, ja mitä politiikassa itse asiassa linjataan? No, me valmistelemme tällä hetkellä poikkihallinnollisessa virkamiestyössä tällaista linjapaperia siihen, että katsottaisiin näitä merikysymyksiä Itämertä laajemmalle. Et Suomihan on myös arktinen maa ja meriasioissa on äärimmäisen keskeistä, että katsomme tätä globaalia ulottuvuutta.
Ja tässä meripolitiikan linjauksessa myöskin tämä kestävä hyödyntäminen on hyvin ytimessä. Sitten siinä on identifioitu merilogistiikka, merten suojelu, siis valtamerten suojelu tässä tapauksessa, ja sitten meriklusteri ja merellinen tuotanto niin kuin kolmeksi semmoiseksi ikään kuin kolmion kärkiteemoiksi. Ja tässäkin me pyrimme kartoittamaan entistä paremmin sitä, että mihin tämä kehityskulku on menossa, mitkä on suomalaiset vahvuudet ja mitä me aiomme yhdessä merialan toimijoiden kanssa tehdä, jotta me pystyttäisiin tätä muutosta kääntämään entistä paremmin mahdollisuudeksi suomalaisille.